Joopa joo. Oi, oi. Ai. Missä se nyt on? Hei, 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 matkalla kotiin. Hei, hei. Sisällön omistaja on tehnyt videosi sisällöstä vaatimuksen Content ID-tunnistuksen avulla. Tästä syystä videosi on estetty joissakin maissa. Video on siis edelleen YouTubessa, mutta sitä ei välttämättä voi katsoa kaikissa maissa. Tämä ei ole tekijänoikeusvaroitus. Tämä vaatimus ei vaikuta tilisi tilaan. Jaha. Videon nimi Reiju Taipale oli täysi kuu. Tuollahan se sirppi vieläkin näkyy, mennyt tuon koivun taakse. Joo. Miksi näin voi käydä? En minä tiedä. Videosi saattaa sisältää tekijänoikeudelle suojattua sisältöä. Voi voi, mutta se on estetty tuolla Russiassa, niin sen takia ne sitten laittaa näitä. Kukaan muu ei ole valittanut tästä, mutta tämä Russian porukat on tämmöisiä. Ne ei tykkää Reiju Taipaleesta. Sinun ei tarvitse poistaa videota eikä tehdä mitään muutakaan. No en minä puutakaan sitä. Siitä voisi tulla ihan rauhassa, joo. Kyllä. Meinasin lähteä jo maate, mutta sitten kun kilahti tuonne sähköpostiin tämmöinen tekijäoikeusvaatimus, joo. Kyllä, että kun niillä on mitään muuta tekemistä, voi hovaa tavaa. Oi voi. Ai, ai. Tekijänoikeusvaatimus. Joo, paljonkohan niitä on noita. Näitä. 2190 000. Ei se tuommoinen ollut kuu. Joo. Katsotaan sitä nyt vähän. Joo. 2197 tilaajaa. Joo. Kyllä. Näytä asetukset. Joo. Kyllä ne on tosissaan nuo. Voi voi sentään. Put put put. Siirry tilastoi. Ja kyllä ne on nämäkin, niin voi hyvää tavata, kun täällä on tätä. Ai ai. Kukahan nuo kaikki on kirjoittanut nuo propagandat näistä? Katselukerrat. 47 500 tuntia, kun sitä on, eikö 1000. En minä tiedä. Joo. Kyllä nää on, voi voi kauan. Ai, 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 ai. Oh, oi. Siellä se koivun oksien välistä vielä kuusirppi näkyy, joo. Sirppinä sinut taivaalla näin, ja öinen olit täysi kuu. Sinua ruvesin tuijottamaan. Joo. Pannaan poikki tämä löpinä. Joo. Mistä tähän saadaan nyt
materiaali, kun särkyi tuo Logitechin kamera.